Viimein on tullut se päivä. Pokemon Destined Rivals-julkaisu. Meillä on täällä vieraileva tarkastaja varmistamassa, että tuotteet on hyvänlaatuisia. Mun displayboxi on vielä postin kynsissä, joten K-kauppias tarjosi ensimmäisen avauspäivän kunniaksi ensimmäiset 3 boosteria. Shamin Metabreaker. Team Rocket Moltres. Mitä? Ensimmäiset? Ei voi olla totta. Ihan ensimmäinen boosteri, mitä avataan tästä setistä. Tää lähtee saman tien sleeveihin. Enää ei ole mitään väliä, mitä täältä loppuboostereista tulee. Aivan käsittämätön. Hetkinen, nää ei oo pahvia. Boosteri ei mätsää. Onks tää normaali käytäntö? Tää ensimmäinen uusi Pokemon-setti, mitä on julkaistu sen jälkeen, kun mä aloin näitä availemaan. Myin MTG pois. Ja Clamperl! Ei, ihan käsittämätön avaus. Ensimmäiset 3 boosteria. Tuo pelkkä Team Rocket Moltres X. Aivan mieletöntä.